Ja sitten mennäänkin sinne virkamiesten puolelle. Ari Tolvanen, sä olet kaupungin kulttuurikeskuksesta ja kulttuuripolitiikan osastolta vastuussa tästä kulttuurityön tukemisesta. Alueellisen kulttuurityön niin. Tukemisesta. Eli sulle heitettiin tämmöinen viesti siitä vierestä, että sua tarvitaan vaan enää tiettyihin asioihin. Sulla oli näyttää meille vähän omasta näkökulmastasi, miten tähän on tultu. Joo, kiitos. Kiitos kutsusta tänne. Tämä on kiinnostavaa aina niin vierailla tällaisessa alueellisessa kulttuuriprokkiksessa. Niitä ei ole koskaan liikaa ja toivon mukaan niitä on tulossa nyt lisää myös tänne Itä-Helsinkiin. Tämä Herttoniemen kansalaistoiminnan tulevaisuus on tietysti aika haasteellinen kysymys. Mä mietin, että mitäköhän mä nyt tässä 5 minuutissa puhun. Mä sitten huomasin, että mä oon ollut itse asiassa niin tekemässä tätä työtä 4 vuosikymmenellä. Ja monet näistä tämän hetken akuuteista kysymyksistä, esimerkiksi tämä asukastalo, kuvio, mihin on viitattu, niin ne on ikään kuin ilmestynyt tänne historian näyttämölle niin siinä aikana, kun mä oon ollut tässä mukana, niin mä otin sit tällaisen pienen historiallisen lähestymistavan tähän kansalaistyön arviointiin. Silloin kun mä tulin 89 kulttuurikeskukseen tai silloin kulttuuriasiaan keskukseen, niin se oli tällaiset virkamiestyöryhmiä kulta-aikaa. Ja silloin niin kuin melkein kaikissa kaupungin osissa niin oli virkamiestyöryhmät, jotka loi sitä kuvaa siitä alueesta ja kelasi sitä, että mitä siellä pitäisi tehdä. Näissä ei yleensä ollut asukkaita, koska ne kokoontui päivisin. Toki niin kun ne oli auki aika monet ja osaan tuli asukkaita, mutta silti ne oli niin kun nimensä mukaisesti virkamiestyöryhmiä. Niillä ei ollut kauhean laillista asemaa organisaatiossa, mutta kumminkin ne pystyi rakentamaan sitä kuvaa siitä alueesta. Tämä törmäsi lamaan. Silloin virastot alkoi keskittyä omiin ydinosaamisen alueisiinsa ja tällainen tulosajattelu tuli voimaan. Nuorisoasiain keskus otti noin 20 aluetyöntekijää, jotka aika pitkälle piti tätä verkostoa yllä. Ne lopetettiin ja siihen se tavallaan sit kaatui tämä aika. No 90-luvun sellainen iso kuvio, sen lamasta itse asiassa syntyi tämä asukastalojen liike. Et silloin jäi paljon tiloja tyhjiksi, joita asukkaat sitten halvalla otti käyttöönsä, vuokrasi niitä. Ja sitten yleistyi myös nämä yhteiskerhotilat uusilla asuinalueilla. Ja sitten yksi-kaksi mun kaltaiset aluetyöntekijät huomasi, että kaikki aktiivisuus tuntuu olevan näissä asukastaloissa. Että mitäs jos niin kun käydään verkostoimaan niitä. Ja siitä syntyi sitten asukastalojen verkosto, joka oli aika vauhdikas porukka silloin 90-luvulla ja se oli niin kuin, ainakin mun niin kuin työhistoriassa varmaan sellainen kaikkein hektisin aika, mitä mä oon kokenut. No asukastaloverkostokin alkoi sitten vähän hyytyä 90-luvun lopulla, että jot ihmiset, jotka sitä pyöritti, niin ne tuli korkeasuhdanne päälle, ne työllistyi ja se pikkusen sitten herpaantui se ote, mutta se asukastalot syntyi puhtaasti kansalaistoimintana. Kaupungilla ei ollut mitään tekemistä itse asiassa siinä alkuvaiheessa niiden syntymisen. Kaupunki alkoi sitten verkottaa niitä ja sit se verkottamisen kautta niin syntyi sitten nämä tukimekanismit, jotka nyt tällä hetkellä on pinnalla. Että tässä kannattaa tietysti aina miettiä sitä, että perinteisesti niin kuin kansalaistoiminnan pitäisi kai olla jossain määrin riippumatonta tällaista politiikasta ja julkisesta rahoituksesta, että se säilyttäisi sen itsenäisyytensä. Tämä on tämän mitalin toinen puoli, jota kannattaa miettiä, kun näistä rahoituksista väännetään kättä. No sitten tuo vuosituhannen vaihde, se taas oli sitten Helkan jäsenjärjestöjen kulta-aika, että Helka aktivoitui sitten yllättäen niin kun
tosi paljon. Ja esimerkiksi kulttuuritoimen kannalta niin kaupungissa juhlia järjestettiin niin kuin varmaan 60. Niitä oli melkein joka kaupungin osassa. Ja oli myös sitten ne Stadin kansanjuhlat-verkosto, joka tätä niputti näitä tapahtumia yhteen. Ja se oli aika pitkälle tämän aktivoitumisen takana aktiivinen puheenjohtaja, joka Helkalla tuohon aikaan oli, jotta se pystyi tekemään hirveän paljon tuonne eteen. Ja silloin myös tuli nämä alueiden nettisivut, tämä kotikatuprojekti. Ja tämä oli tällaisen, niin kuin, jos ajatellaan näitä nykyisiä uusia liikkeitä ja mediamurrosta, niin niitä ensitahteja soitettiin tuohon aikaan. No Helka on nyt ollut vähän hiljaisemmassa vaiheessa viime vuodet, mutta niiden tilalle on tullut nämä uudet liikkeet, joista nyt on saatu tässäkin jo vähän esimakkuun. Eli nämä niin mun nähdäkseni perustuu pitkälle siihen, että netti, uusi media antaa uuden välineen ja myös muodon mobilisoida ihmisiä alueella. Erinäköisten, hyvin erinäköisten niin kuin projektien ja tavoitteiden taakse. Ja sehän on niin kuin silleen tervehdittävä tyydytyksellä, että tähän asti telkkarit ja radiot on yksityistänyt ihmisten elämää. Nyt syntyy niin kuin mahdollisuus lähteä niin kuin ihan toiseen suuntaan. Ja itse mä näen tämän, niin kuin, täällä on tietty yhteys mun mielestä tähän niin kuin työelämämuutokseen, että suorittava työ on jäänyt yhä vähemmälle ja tällainen aineeton pääoma, siitä on tullut yhä tärkeämpää ja siihen liittyvä verkostoituminen. Ja itse asiassa nämä uudet liikkeet, niitähän näkyy niillä alueilla, joissa on sosiaalista ja kulttuurista pääomaa paljon. Musta Herttoniemihän on yksi tällaisia alueita, joilla siinä mielessä on niin pullat hyvin uunissa, että tämä on niin sanottu hyvää aluetta. Ja sitten joku Kallio Töölö, missä on paljon opiskelijoita ja sellaisia älykköjä, niin on tässä niin kuin menestynyt. Mutta sitten ongelma on tietysti, että on paljon alueita, missä on edelleen niin ihmisiä, jotka ei ole työelämässä mukana ja pätkätöissä ja ei ole sellaista niin kuin osaamista näissä, että nämä voi olla sitten se hieman niin kuin paitsioon jäävä porukka. Mut periaatteessa, niin kuin, jos mä ajattelen Herttoniemeä ja Herttoniemen aktivismiin, niin me itse asiassa tarvitaan jatkossakin hyvin monenlaisia niin kuin yhteistyöryhmiä. Hilkka sanoi, että kaupunki ei oikein ota tosissaan niin tällaista niin kuin proaktiivisempaa roolia, mitä niin kuin asukasjärjestö tarjoisi niin kaupunkiin päin. Ja se on ihan totta. Nyt kun meillä on nämä demokratiapilotit, joita on 10 kappaletta, niin sen puitteissa me on niin kuin alettu kysyä, että näitä on varmaan niin kuin 11. Että kyllähän tämä niin kuin kaupunkiorganisaatio on varmaan sit se 11. Että meidän pitäisi oppia enemmän olemaan kanssakäymisessä niin kuin muussakin mielessä kuin pelkästään kuuntelemalla, että mitä asukkaat sanoo. Ja tavallaan tällaista reaktiivisesta tavasta päästä tällaiseen yhteissuunnitteluun, proaktiiviseen tavalla, mutta se on hirveän korkea se kynnys. Ja todellakin niin se vaatii opiskelua, se vaatii aivan erilaista paneutumista tähän asiaan, kun niin kuin näin ensi alkuun moni on ehkä tullut ajatelleeksi. Ja asukastilat on edelleen, niin kuin tiedetään, Suomen oloissa ne on olennaisia. Erinäiset aluefoorumit ja tällaiset uudenlaiset tapaamismuodot, ne on, ei mikään niitä ole niin kuin poistamassa. Me tarvitaan myös edelleen järjestöjä, ei siitäkään päästä mitään. Järjestöt luo kumminkin tällaisen aluekehittämisen sellaisen pitkäjänteisyyden. Uudet liikkeet kaikista ansioistaan huolimatta, ne saattaa kumminkin, ne on niin kuin enemmän sellaisia niin kuin tiettyihin, ne saattaa projektimaisempia. Ja kun niin kuin ajatellaan asuinalueiden ja
sen yhteisöjen kehittämistä, niin ne puhutaan kuitenkin vuosista. Et siinä tarvitaan kumminkin jotain sellaista niin kuin organisatorisempaa pohjaa ja tällaista juridista toimijaa, joka pystyy käsittelemään rahaa. Se vaatii kumminkin sit sen. Ja kyllähän tämä median rooli, niin kuin on tullut todistettu aikaisemmissa puheenvuorossa, niin se on niin kuin sellainen, joka antaa todella paljon lupauksia ja on aika paljon niin kuin jo lunastanutkin niitä, jotta hyvin toiveikkaasti mä ainakin suhtaudun tähän. Ja kulttuurin osalta mä niin kuin liputan aina tuon Lyonin malli puolesta, mikä tarkoittaa sitä, että sitä tukea vastaan, mitä yhteiskunta antaa kulttuurilaitoksille ja instituutioille, niin ne pitäisi jalkautua tänne kansan pariin alueelle. Ja sitäkin me on alettu jo tehdä täällä, muun muassa Itä-Helsingissä. Kansallisteatteri tulee nyt Kontulaan tänä vuonna ja Roihikseenkin on tulossa vähän pienempiä juttuja. Ja Herttoniemi, niin mä uskon, että se tulee pärjää hyvin tässä skabassa, mutta se on, mitä voidaan sitten aina miettiä, että jääkö tänne jotain sellaisia taskuja, että miten niin kuin saadaan niin kuin kaikki porukat mukaan tältä alueelta, että jottei se jäisi niin kuin sellaisen ilkeästi sanottuna keskiluokkaisen Herttoniemen harrastukseksi tämä toiminta. Kiitos, mä oon varmaan puhunut yli 5 minuuttia. Joo, ehdottomasti. Mutta tämä on keskustelu taidetta, jossa tässä on taiteilija antanut tilan ja ajan, ja tämä on se kysymys, joka on tuotu keskusteltavaksi. Sitten se on vähän niin kuin tämänkin ryhmän aktiivisuudesta ja haluista niin kuin herätä väittämään vastaan tai olla niin kuin toista ja samaa mieltä ja reaktioida niin kiinni, että minkälainen teos tästä tulee. Mutta paheksuitteko näin pitkää puheenvuoroa? No niin, eli sait myönteistä palautetta, mikä lienee kaikessa kaupunkitoiminnassa myös aika olennainen polttoaine. Ole hyvä vaan, ja seuraavaksi meille puhuu Eeva-Liisa Bruman, joka tuntee pitkän historian myös tällä alalla virkamiehenä ja toimineena, mutta nyt vetoa ja voimaa Mellunkylään on tämänhetkinen projekti, joka päällikkönä olet. No mä nyt en oikein tiedä, missä roolissa mä oon tänne tullut. Mä oon vuonna 69 mennyt kaupungille töihin ja ollut 30 vuotta kaupunkisuunnitteluviraston palveluksessa tutkimusapulaisena ja tutkijana ja sitten siirtynyt tämmöisen EU:n urban yhteisöhallinto-ohjelman, joka oli sellainen aluekehitysohjelma mukana niin kuin Itä-Helsinkiin ja sosiaalivirastoon ja on sitten nykyään sote-virastossa. Mutta sen lisäksi olen viime vuosina ollut myös tämmöinen kaupunkilaisaktiivi, olen ollut aktiivisesti vastustamassa Valilanlaakson tuhoamista tiellä, joka todellakin turmelisi yhden hienon kulttuurihistoriallisen miljöön. Ja nyt meillä on sitten vielä toinen, miten se nyt sanoisi, taistelu käynnissä HKR:n kanssa tuosta Valilanlaakson hulevesisuunnitelmasta. Mutta ehkä tällä pitkällä historialla ja... Mä en osaa laittaa, tämä uusi puhelin, en osaa laittaa sitä äänettömälle. Mä äsken yritin. Mutta mitä mä sanoisin, että mun tehtäväksi nyt jäi ilmeisesti laskea ne raskas taakka teidän hartioille, koska täällä on puhuttu kaikista niinku kivoista ja mukavista asioista. Mä halusin nyt ottaa vähän näitä. Mä olen siis taustaltani yhteiskuntatieteilijä ja sosiaalipolitiikka pääaineena, mutta kuten sanottu, niin tämä raskas tausta kaupunkisuunnitteluvirastossa varmaan vaikuttaa. Mä haluaisin ottaa sellaisia asioita esiin kuin, että on ainakin 3,5 miljardia syytä, minkä takia tulee yrittää vaikuttaa kaupungin päätöksentekoon. Jos mä nyt muistan oikein, niin kaupungin budjetin loppusumma on jotain sellaista luokkaa. Siis se on aivan liian iso asia jättää niin pienelle porukalle. Se on niin kuin minusta kansalaisten velvollisuus on sitä seurata. Mutta tässä seuraamisessa on kyllä tosi, tosi suuria eroja ihmisryhmien välillä ja alueiden välillä. Et tietyllä tavalla meidän demokraattinen järjestelmä on kriisissä, kun meillä on esimerkiksi asuinalueita, jossa reilusti alle 50% ihmisistä käy äänestämässä. Sitten meillä on toisia alueita, jossa melkein 90% käy äänestämässä. Voitte arvata, että kummilla on niin kuin vähän suurempi sananvalta sitten tässä, kun tehdään päätöksiä. Ja tämä alueiden, että sanotaan, että minusta on kaksi suurta haastetta, joita ei missään tapauksessa saa jättää vaan niin kuin
virkamiesten ja poliitikkojen ja yritysten päätettäväksi ja hoidettavaksi. Ja yksi on tietenkin tämä ilmastonmuutos ja ympäristön tila. Ja siinä minusta tämä teidän kaupunkipuutarha-juttu on hienolla tavalla siinä mukana. Se tavallaan demonstroi sitä asiaa, miten saastunut meidän elinympäristö oikeasti on. Ja tuomalla esiin tämän vaihtoehdon, että voi tehdä jotain niin kuin itse sen eteen. Se on minusta hieno homma. Mutta sitten on tämä tosiaan tämä asuntopolitiikka ja kaupunkisuunnittelu, joka... Mä ihmettelen, miksi ei ole syntynyt suurempaa liikettä siis asumiskustannusten saamiseksi pienemmäksi ja koko asuntopolitiikan hoitamiseksi. Et meillä on nyt viime vuodet harrastettu vain niin sanottua marginaalista asuntopolitiikkaa, haettu niin kuin uudistettu asunnottomille tarkoitettuja asuntoja puuttumatta lainkaan siihen, että mitkä prosessit tuottaa näitä asunnottomia enempi ja enempi vaan. Että viime vuonnahan me Helsinkiin tuli 700 uutta asunnotonta. Se on aika hurjat ulos, mistä ei pitäisi kenenkään olla ylpeä. Että siis asuntoloinen rakentaminen ei ole tapa poistaa asunnottomuutta, eikä varsinkaan vähentää asumiskustannuksia. Ja sanotaan, että jos nyt karkeasti sanoisin, että meillä on kolme tyyppisiä asuinalueita. On niitä, joissa asuu, saattaa olla yli 50% aikuisväestöstä sellaisia, joilla on akateeminen loppututkinto. Ja näillä alueilla yleensä kaikki tuppaa, ja ne on sitten niillä parhaimmilla paikoilla sijaitsevia alueita. Näillä tuppaa yleensä kaikki asiat järjestymään ilman sen suurempaa ponnistelua. Tai ne on lähtökohtaisesti ollut sellaisia. Sitten on niitä alueita, mitkä etääntyy keskiarvosta ja etääntyy tästä muista, jossa on todella suuria sosiaalisia ongelmia, joissa ne tuntuu vain kasvavan, joiden edessä kaupunki tuntuu olevan hieman avuton. Ja sitten on tällaisia ilopilkkoja kuin Herttoniemi, jossa on hyvin sosiaalisesti sekoittunut asuinkunta, väestö, ja jossa sit on tällaista elämää ja pilkettä silmää ja kriittisyyttä. Tämä, mitä Hilkka sanoi, että suunnitelmat tuntuu vain kaatuvan päälle ja että yliopormestarin asukasilta on niin kuin teatteria. Mä olen sitä mieltä, että olet aika oikeassa tässä arviossa. Mutta jotta päästä siihen toiseen tilanteeseen, niin kyllä minusta Sireen oli siinä oikeassa, että pitäisi ottaa se aloite itselle. Pitäisi olla niin kuin semmoinen, tai niin kuin Ari sanoi, että pitäisi olla semmoinen proaktiivinen ote. Et kaupunki ei niinku pääsisi yllättämään koskaan, mutta se vaatii aika paljon töitä. Se vaatii todella paljon töitä sitten. Ja kun näitä koko ajan kaatuu näitä asioita päälle, niin sitten tehdä vielä sekin työ. Ja miten innostaa ihmiset tekemään sitä, kun ne mieluummin kävisi vain viljelemässä kaupunkiviljelyksiä ja pitämässä juhlia. Tämä on se ongelma, siis, että miten tehdä ne juhlat sellaisiksi, että ne samalla kertoisi jotain tästä meidän elinympäristöstä, mihin suuntaan se on muuttumassa. Sitten kun mä mietin sitä, että pitäisi olla niin kuin monipuolisesti tuntea kaupunki, että millä tavalla Herttoniemessä on yrittäjät mukana. Ja siis ei mun mielestä voi kaupunkia kehittää ilman yrityksiä ja yrittäjiä. Ja sitä paitsi nämä joka tapauksessa tekemässä päätöksiä ja toteuttamassa juttuja, jotka vaikuttaa kaupunkiin. Että ei se ole mikään sellainen pyhä yksityisalue, johon ei voisi yrittää vaikuttaa. Kyllä siihen ihan yhtä laita kaupungin poliittisiin puolueisiin. No sitten virkamiehet, mä sanon, että on kyllä tosi vaikea pala. Siis meidän on niin pirstoutunut ja sektoroitunut tämä meidän järjestelmä kaikin puolin, että huhui, itsekin olen joutunut sitä vastaan niin kuin taistelemaan yhdessä roolissa. Ja nyt vielä siis vanhenevan, dementoituvan äidin huoltajana niin toisessa roolissa, joka puolella tulee sellainen olo, että vähän niin kuin joutuu päätään hakkaamaan seinää, vaikka niin kuin periaatteessa on kaikki ne edellytykset tuntea ja tietää, miten se päätöksenteko menee, niin siitä huolimatta tulee sellainen voimaton olo. Ja sitten mä sanoisin, peräänkuuluttaisin vielä sitä, että ei Helsinki pääty tuohon Helsingin rajoille. Työpaikka- ja asuntomarkkina-alueena tämä on paljon suurempi. Et toivokaa nyt, menkää nyt helkkarissa vaikka kokoomuksen taakse siinä niin, että Helsinki, Espoo ja Vantaa nopeasti yhteen ennen kuin tämä kaupunki on pilattu. Siis ei voi ajatella enää niin, että asunto
rakentamalla vain Helsingin puolella, niin kaikki asunto-ongelmat ratkaistaan. Tämä seutu on koko yhteinen kaikille. Et siis poliitikot nähtävästi riitelee keskenään erittäin paljon kuntarajojen yli, mutta asukkaat voisivat olla siinä fiksuja, että ne hakisivat yhteyksiä ja yhteistoimintaa kuntarajojen yli ja loisi tiedonvaihtoa ja vuorovaikutusta. Niin mä luulen, että se voisi olla yksi sellainen tulevaisuuden väylä, millä niin kuin ylitettäisiin näitä olemassa olevia ristiriitoja. Sitten mä vähän Ollille, Sireni Ollille vielä sanoisin, että siitä plattasta, että ei voi olla heittämättä, että toivottavasti, että mitäs nyt kun tähän mennessä koleralta sen putoaminen on merkinnyt aina sairaalakeikkaa, että kai se mereen meinaa niitä ihmisiä laittaa. Että. Ja miksi kaiken kivan pitää tapahtua siellä kantakaupungissa, että eikö meillä nyt ole jo niin korkeat asumisen hinnat kantakaupungissa, että jotain kivaa voisi levittää esikaupunkien puolelle. Ja sitten mä sanoisin Pauliinalle vielä, että tästä Facebookista, että kaikilla ei todellakaan ole varaa tietokoneeseen ja kaikki ei ole Facebookissa. Että mä koin sen tässä Valilanlaaksossa aikamoisen konkreettisena, kun oli parikymmentä aktiivista asukasta, niin niistä oli kaksi Facebookissa. Et Facebook ei todellakaan ollut se väline, millä ihmisiä saadaan kiinni. Pitää olla muutakin, ja mä kyllä tämä naamasta naamaan menetelmä on minusta aika hyvä, että sitä pitää myös riittävästi harjoittaa. Mutta Herttoniemen tulevaisuuden mä näen kyllä ihan hyvänä. Teillä on hyvä aktiivista porukkaa. Saatte vielä Siilitien ja Hiltonin mukaan, niin teillä on hyvin edustava juttu meneillään. Ja sitten sen proaktiivisen otteen, vaikka se vaatiikin töitä. Eikö proaktiivista olisi just se, että kun kattokaa, siellä sataa lunta. Olli sanoo, että platta on 5-vuotinen projekti, eli oikeastaan tämmöinen platform, eli alusta, niin sitten siitä malli kaapataan, kun ne on ensin testannut ja kokeillut, niin siitä parhaat palat kaapataan Herttoniemen rantaan niin, että Olli vieressä pääsee uimaan. No, mä voin sanoa. Vähän käytetty alla. Mutta annetaanko Olli? Saanko mä kommentoida tähän sen verran, että tutustuttani siihen, mitä kaikkea moskaa Kumpulanpuroa työntää tuohon Vanhankaupungin lähteen, niin kuinkahan kauan sitä oikeastaan voi pitää uimakelpoisena? Mietin vaan. No tämä ehkä saattaisi olla hyvä tapa edesauttaa sitä, että sitä pidetään uimakelpoisena, mutta ole hyvä Olli, vastaa sitä. Joo, ehkä turha keskustella plattasta tässä. Siis, kun keskustellaan, keskustellaan Herttoniemestä, ja yksi semmoinen, mikä mulle tuli nimenomaan tästä proaktiivisesta otteesta, yksi mun mielestä aika mainio esimerkki, ja toki tämän lähtökohtana on Kallion alue, joka on aika aktiivista aluetta, ja siellä on aktiivisia asujia, mutta tämä Hakaniemen suunnitelma laittaa se mullin mallin ja kaivaa sinne autoparkit alle ja näin edespäin. Niin mun mielestä oli aika mainio tapa, miten sitten joukko aktiiveja siihen nyt niin kuin lähti suhtautumaan laittamalla pystyyn oman kilpailun siitä, että miten Hakaniemi tulisi tehdä, miten Hakaniemi tulisi suunnitella. Eli entäpä jos tavallaan niin kuin ottaisikin sen asenteen, että ottaisi sitä kaupunkisuunnittelun valtaa kaupungilta itselleen. Lähtisi itse tavallaan niin kuin vetämään sitä, että miten me halutaan näitä suunnitella. Se vaatii luopumista siitä, että pidetään kaikki aina vaan ennallaan asenteesta. Mutta toisaalta se auttaisi siinä, että te saisitte itse tavallaan niin kuin aloitteen, johon tavallaan sitten kaupunki aina joutuisi vastaamaan. Eli ei niin, että tyhjiä sirkuksia ja asukasiltoja järjestetään, jossa te saatte teille suodaan audienssi sanoa pari sanaa siitä asiasta, vaan niin, että te lähdette itse vetämään sitä, että näin me haluamme alueemme kehittymään. Tällaisia asioita me halutaan tehdä. Ja sitten koko resursseja siihen, että saa sitten niin kuin tarvittavat asiantuntijat suunnittelemaan sitä samalla lailla, kun suunnittelee KSV:llä, suunnitellaan alueita ja näin edespäin. Mun mielestä tuossa voisi olla tavallaan jotain, ainakin se on tuottanut kestääkseni aika mielenkiintoisia ehdotuksia, tämä Hakaniemi-kilpailu, minkä nämä järjestivät.
Mä toteaisin tässä välissä vielä sen verran Platasta, että se, kun sen esikuva saattaisi olla tämä Kööpenhamina, jossa sitten on puhdistettu vedet ja tehty siitä tämmöinen kansallinen niin kuin brändin lisä, että meillä on tota joki nykyään puhdas. Eli sehän tekee näkyväksi myös sen likaisuuden. Eli se saattaa, siitä saattaa seurata myönteisiä asioita. Berliinissä Badeschiff, joka on sitten uima-allas, joka on Speerissä, joessa kuitenkin, niin se taas tekee toisaalta näkyväksi, että sen joki on likainen. Sä uit siinä uima-altaassa, joka on joessa. Joo, jos puhutaan siis kommentti vaan tuohon veden likaisuuteen. Ainakin apulaiskaupunginjohtaja Sauren mukaan se etelärannan vesi on uimakelpoista, ainoa, että isot paatit sitä myllertää. Eli jos siihen saa yksinkertaisesti suodatettua sitä vettä niin, että siinä ei ole tavallaan sitä irtoavaa debristä sieltä pohjasta, niin se on ihan uimakelpoista. Mutta nämä tulee olemaan tosiaan sitten lämmitettyjä puhdasta. Tämähän on esimerkki siitä, että ilo ja halu mennä uimaan tekee näkyväksi todella tärkeän asian, joka esimerkiksi Vantaan kaupungin, niin kun katsotte sitä ruskeata vettä, mitä keväisin tulee, ja siellä herra, josta ihmiset kalastaa, niin sehän on asia, johon ehdottomasti pitäisi saada muutosta. Eli ilo tekee näkyväksi, halu mennä uimaan tekee näkyväksi sen, että miksi tämä on mahdotonta. Tällainen. Mutta Pauliina vastaa varmaan näihin, Facebook vai ei Facebook? Mä nyt ehkä sillä täytyy sanoa, että mähän en missään vaiheessa sanonut, että kaikkien pitäisi olla Facebookista, että Facebook on ainoa tapa, vaan mä yritin kuvata sitä kirjapainotekniikan kehittymiseen niin kuin verrattavaa mullistusta meidän mediaympäristössä yleensä niin kuin pikemmin ja sitä tulevaisuutta, johon me ollaan menossa, johon tämä meidän niin kuin muuttuva ympäristö tulee meidät viemään jonkin ajan niin kuin kuluessa. Joo, kyllähän Facebook on sellainen asia, että siitä saattaa tuntea itsensä niin kuin ulkopuoliseksikin, mutta se toisaalta, mikä minua jatkossa vielä tässä keskustelussa kiinnostaisi, herttoniemeläisten kannaltakin on se, että miten se tehdään. Siis miten sä voit huudella siellä Facebookissa, mutta miten sä sitoutat ihmisiä, miten joku tuntee kuuluvansa ryhmään, joka saa sitten toimittua. Mutta tässä oli sitä ennen. Repo. Niin, mua oikeastaan nyt, niin kuin, mikä on aika akuuttia ollut, ja tuossa Ari viittasi tähän asukastilojen, niin kuin, että miten ne saataisiin niin kuin riippumattomaksi toiminnaksi. Eli nyt mä oon seurannut esimerkiksi Herttoniemen ja Roihuvuoren, kuinka paljon oikeasti hyviä ihmisten niin kuin energiaa menee siihen tavallaan kaupungin kanssa sähläämiseen ja niiden sellaiseen, että kun se ei ole pitkäjänteistä toimintaa, se kaupungin, siellä niin kuin poliittiset tuulet vaihtelee ja rahat vaihtelee taskusta toiseen ja se ei ole kauhean kestävää. Sitten kun me haluttaisiin niin kuin asukkaina tehdä kestävämpää toimintaa sinne alueelle, niin meidän pitäisi oikeastaan luoda niin kuin uusi systeemi sille ja saada jotenkin se rahaa tarvitaan aina, mutta jotenkin toista kautta saada se budjetti kasaan, ettei se olisi noin niin kuin, siis suoraan sanoen ihan älytöntä, että niin pienestä summasta nyt niin kuin menee ihmisten niin kuin energia siihen, että ne... Minkä kokoisesta summasta puhutaan? 100 000. Ja kuinka monelle alueelle? Mä oon jotenkin käsittänyt... Siis korjatkaa, täällä on varmaan semmoisia ihmisiä, mitkä tietää paljon paremmin, mutta mä oon ymmärtänyt, että nyt kun leikataan, niin se on 100 000 leikkaus. Ja siinä on kaikki nämä asukastalojen niin kun budjetista, kun kaikista leikataan puolet pois. Ei kaikista ole leikattu puolet pois, niin se on hyvin eri tavalla kohdistettu se leikkaaminen. Ja siis siinä nyt esitetään, että tukea myönnettäisiin joku vähän päälle 600 000, kun edellisenä vuonna se oli vähän päälle 700 000. Mutta ei siis sotessa mitään tällaista koromerkittyä rahaa. Yhtä hyvin se voisi olla 800 000. No niin, sinne, kuulostaa sinne paljon paremmalta. Siis soten budjetissa se on kuitenkin niin pieni raha. Niin, no miksi siitä sitten leikataan? Sen takia, että nyt tarvitaan satsausta terveyspalveluihin. No mutta jos on niin pieni raha. No sun täytyy kysyä nyt meidän johdolta. Kuka mun mielestä ei olisi pitänyt leikata. Mä oon yrittänyt
ylipormestarilta sitä kysyä, mutta ei, se on siltä, siltä ei saa, no se on kaupungin johtaja. Riitta Simoilla, osastopelkkö Riitta Simoilla on oikea henkilö. Tiistainahan on mielenosoitus ja siihen ja esimerkiksi Roimuvuori on valmistautunut viittomalla näillä punaisilla lipuilla ja tuota, et siinä mielessä osallistuminen siis siihen. Tässähän on ihan Facebookista löytyy jostain siis kutsut. Teillä on vaikuttamisväylänä nyt poliittiset puolueet ja mä luulen, että hirveän hyvät mahdollisuudet saada ne nyt nykyinen päätösehdotus kumoon, koska se on todella heikosti valmisteltu. Siis ei sieltä löydy mitään pitävää perustelua niille leikkauksille eikä niiden kohdistamiselle. Että painostusta vaan, mutta kannattaa varmaan niiden sote-lautakunnan jäsenten kautta yrittää, eikö? Niin, mun mielestä se on vaan niin kuin, tavallaan aina, jos joudutaan niin kuin elämään siinä epävarmuudessa niin kuin tavallaan tuommoisista. Siksi me esimerkiksi yritetään tätä ruokaosuuskuntaa rakentaa silleen, että se ei olisi ollenkaan riippuvainen siis niin, mikä lienee kaupungin tuesta tai jostain muista niin kuin hankerahoista, mitkä silloin ei olla niin kuin kestävän projektin kanssa millään tavalla tekemisissä.